Joo, tervetuloa Teknisen korkeakoulun ylioppilaskunnan eduskuntavaalipaneeliin. Meillä on 6 ehdokasta täällä tänään, 1 on pikkasen myöhässä, mutta aloitellaan siitä huolimatta, aika on kortilla. Mun nimi on Julius Virtanen ja toimin tässä paneelin puheenjohtajana. Ja yleisökysymyksiä otetaan sitten lopuksi, eli teille jaetaan paperia ja kyniä, voitte kirjoittaa niitä ja toimittaa sitten Sadulle eteenpäin. Satu valikoi sieltä sitten, että jos lopuksi jää aikaa, niin esitellään niitä yleisen kysymyksiä sitten. Ja ei muuta kuin asiaan, ehdokkaat saa esitellä itsensä, aloitetaan tästä. Jyrki Kasvi, ole hyvä. Kiitos, mä oon Jyrki Kasvi. Vielä 4 vuotta sitten mä työskentelin tutkijana tuolla Työpsykan johtamisen laboratoriossa. Mutta viimeksi tosiaan Otaniemen äänillä, mä sain Otaniemestä 197 ääntä ja menin 70 äänen marginaalilla läpi. Pääsin eduskuntaan ja oon yrittänyt sieltä käsin sit hoidella Otaniemen asioita yhtä hyvin kuin tähän asti Otaniemestä käsin. Antti Kaikkonen, Tuusulasta ensimmäisen kauden kansanedustaja. Luin, että oli mainostettu paneelia takin käännöllä tässä näin. Kiitoksia vaan. Siitä varmaan keskustellaan myöhemmin paneelin aikana, ettei siitä sen enempää. Otaniemikin on tuttu, servimökkiä ja saunaa myöten, eli opiskeluajat on aika tuoreita meikäläisellä. 33 vuotta ikää ja eduskunnan nuorimpia kansanedustajia. Keskusta on puolue. Olen Martine Malmberg ja Inkoon kunnanvaltuuston puheenjohtaja, 25 vuotta vanha. Toimin myös Hankkenin ylioppilaskunnan pääsihteerinä ja olen entinen RKP-nuorten varapuheenjohtaja. Koska tiedän, että TKK on kaksikielinen korkeakoulu ja TKY kaksikielinen ylioppilaskunta, tulen varmaan myös käyttämään omaa äidinkieltäni aika paljon tässä paneelissa. Jukka Mäkelä. Tapiolasta ja Otaniemestä on diplomi-insinööri, joka on valmistunut täältä aikoja sitten, mutta kipinä ehkä politiikkaan tuli siitä, että silloin kun toimin täällä Otaniemessä, niin olin oikeastaan mukana kaikessa, missä voi olla. Ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana ja HSin valtuuskunnan puheenjohtajana, teekkaritempauksen vetäjänä ja siitä ehkä kiinnostus tuli yhteisiin asioihin. Tällä hetkellä on Tekissä johtajana, vastaan siellä koulutus- ja työllisyyspolitiikasta. Kiinnostus niihinkin tuli silloin opiskeluaikana. Tapasin silloisen opetusministeri Taxellin. Muista puhuttiinko ruotsia vai suomea. Mutta Taxell sanoi, että opetusministeri on nimenomaan se ministeri, joka pystyy eniten vaikuttamaan yhteiskunnan tulevaisuuteen ja sen kehittymiseen. Ja se upposi silloin se viesti otolliseen maaperään. Teekkariyhteisö on edelleenkin tuttu, että Tekissä mun työtehtäviin kuuluu esimerkiksi, että mä olen kaikkina vuosina, kun teekkarityökirja on tehty, niin olen vetänyt sen projektin, ollut sen teekkarityökirjan ohjausryhmän puheenjohtaja. Hei vaan kaikki. Olen Juho Lindman ja teen työkseni tutkimusta Helsingin kauppakorkeakoulussa. Tutkin siellä avoimen lähdekoodin ohjelmistoja. Olen aikaisemmin toiminut erilaisissa kansalaisjärjestöissä ja ylioppilaskuntapolitiikassa. Niistä ehkä mainittakoon tässä, että toimin Electronic Frontier Finlandin hallituksessa ja rahastonhoitajana tälläkin hetkellä. Puoluekanta on sitoutumaton, mutta olen Vasemmistoliiton listoilla Uudellamaalla. Perttu täältä OPSista, oikein hyvää päivää. Nyt me ollaan tultu tänne Porthanin kouluun tekemään pientä gallupikyselyä opiskelijoilta. Ja teemana on tietysti eduskuntavaalit. No niin, terve Minna. Aiotko äänestää eduskuntavaaleissa? Kyllä aion. Aion äänestää totta kai. Kyllä. Kyllä. Kyllä aion. Joo, kyllä aion. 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 Joo, totta kai. Totta kai. Miksi juuri haluat kansanedustajaksi ja mikä on tärkeä asia? Se yksi kaikista tärkeä asia, mitä haluaisit edistää kansanedustajana. Tällä kertaa aloitetaan Kaikkosesta. No, mulla on ollut kyllä pienestä pitäen poltetta vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin, kai sitä voi sanoa maailman parantamiseksikin. Se lähti paikallistasolta, sitten on intoa ja ehkä vähän taitoakin tullut lisää, ja vaikuttaminen on laajentunut Uudenmaan asioihin ja pikkuhiljaa siitäkin sitten eteenpäin. Ja motivaatio on pysynyt korkealla. 4 vuotta eduskunnassa, siinä on onnistumisia. Siinä on myöskin semmoisia seinääpäin kävelyitä, jotka hommia, jotka on mennyt pieleen. Mutta joka tapauksessa motivaatio on pysynyt korkealla. Hyvä kansanedustaja on vähän enemmän kuin 1 200.
Mä en ole kyllä yhden asian poliitikko, että siinä mielessä on aivan tavattoman vaikea sanoa yhtä asiaa, minkä takia, mikä olisi niin kuin mulle se kaikista tärkein juttu. Mutta sanotaan nyt tässä se, että mä oon siitä kyllä iloinen, että, tai tyytyväinen, että tämä ilmastonmuutoskeskustelu on nyt laajemminkin vaaleissa esillä. Itse virittelin sitä vähän jo viime vaaleissa niin kuin jotkut muutkin, mutta että nyt sitä puhutaan tosissaan ja pikkuhiljaa pitäisi ruveta myöskin sekä toimimaan politiikassa tosissaan, mutta myös yksilöinä voimme tähän asiaan omalta pienen tasoltamme vaikuttaa. Joo, det där. Jag gick med i politiken av många olika orsaker. Jag har alltid varit väldigt intresserad av samhällsfrågor i största allmänhet. Någonting som jag har lagt märke till under min aktiva period har varit det att det är så otroligt lätt att påverka om du verkligen har en god idé och verkligen orkar och vill jobba för den. Och det har gett mig flera gånger, eller det jag brukar ge mig ytterligare inspiration att fortsätta jobba. Jag tycker att det arbete man gör, om man verkligen gör det på allvar, så ger resultat. En konkret fråga, jag måste faktiskt instämma med föregående talare, att om man verkligen måste lyfta upp en fråga, vilket man inte gärna gör, så är det ju ändå, som ung människa måste säga, att de här klimatförändringarna, så det är ju nog någonting som det där, man vill göra någonting åt, och man vill inte bara att det ska handla om ord, utan det ska också börja handla om handling. Et omat lähtökohdat on tietenkin myöskin monipuoliset, että sloganina voisi sanoa, että suomalaisten arvojen, elämäntavan, osaamisen ja yritteliäisyyden puolesta. Mutta erityisesti haluan tuoda esille sitä, että eduskunnassa tehdään paljon ratkaisuja, jotka edellyttää hyvää tekniikan tuntemusta ja osaamista. Ja sitä haluaisin eduskunnassa lisätä. Ja jos erityisesti yksi asia pitää ottaa esille, niin haluaisin, että tavoitteeksi otettaisiin se, että Suomessa olisi maailman paras tekninen korkeakoulutus. Että jonkun täytyy sitäkin haluta ja puuttua siihen, että tämä koulutuksen laatu saadaan paremmaksi. Se koskee myöskin tätä ilmastonmuutoskysymystä, että mä näen, että siinäkin meidän pitää pyrkiä tutkimuksen ja kehityksen keinoin, huippututkimuksen ja kehityksen keinoin ratkaisemaan näitä vaikeita ongelmia. Jos yksi asia, mikä pitää nostaa ylitse kaikkien muiden, niin se olisi mulla se, että Suomessa on edelleen 600 000 köyhää ja 100 000 lapsiperhettä, jotka elää köyhyysrajan alapuolella, ja siihen nyt pitäisi puuttua. Edellisellä kaudella istuva hallitus ei siihen hirveästi ole puuttunut. Lähinnä se on kehittänyt erilaisia veroreformeja, jotka pääasiallisesti on hyödyttänyt kaikkein rikkaimpia. Yksi mun vaaliteemoista on aina ollut teknologia on politiikkaa. Eli teknisessä murroksessa ollaan rakentamassa ihan uusia yhteiskunnan rakenteita tämän uuden teknologian varaan. Ja lainaisin mielelläni Lawrence Lessingia, kun mä totean, että koodi on lakia vahvempi, koska sanotaan, että lakihan määrittelee vain sen, että mitä sä saat tehdä ja mitä sä et saa tehdä. Mutta tässä yhä teknistyvässä maailmassa koodi määrittelee sen, mitä sä voit tehdä ja se, mitä et voi tehdä. Jokainen voi miettiä tykönään, että millainen maailma olisi, jos internet olisi, sen perusalgoritmit olisi koodattu Leningradin ja Moskovan yliopistoilla, eikä suinkaan Kalifornian yliopistoilla hippiliikkeen kultaisina vuosina. Mutta siitä, että ei toistaiseksi ole kauheasti kiinnostanut poliitikkoja, niin kertoo hyvin se, että kun meillä oli tämä sähköisen viestinnän tietosuojalaki eduskunnassa pari vuotta sitten, joka on itse maailman hyvin edelläkäyvimpiä lakeja tällä alueella, niin siitä käytettiin 2 puheenvuoroa. Se lähetekeskustelussa. Edellisenä iltana oli puhuttu koko ilta Suomen kansallislaulun asemasta. Ja Mikko Alatalo muun muassa lauloi puhujapöntöstä. Että tässä on niin kuin tämänhetkisen Suomen poliittisen eliitin arvojärjestys siitä, että mikä on tärkeää ja mikä ei ole tärkeää. Hei, mä oon Lasse Männistö, Suomen ylioppilaskuntien liiton puheenjohtaja. Ja me ollaan täällä 3 sepän patsaalla tekemässä ystävänpäivätempausta opintorahan korotuksen puolesta. Eli Suomen opiskelijat vaatii yhtenä rintamana tulevalta hallitukselta hallitusohjelmaan kirjausta opintorahan tasokorotuksen puolesta. Ja sen myötä teemme täällä nyt ystävänpäivätempausta, jossa jaamme ohikulkijoille opintorahan korotusta vaativia kasseja, joista löytyy päivän Helsingin Sanomat ja muuta pientä materiaalia liittyen opintorahan korotukseen. Opintorahahan ei ole korotettu 15 vuoteen ja sen reaaliarvo on laskenut tuona aikana yli 20%, joten meidän vaatimus opintorahan
15% tasokorotuksesta on sellainen, joka nyt vaalien alla tulisi olla ajankohtainen ja sitten vaalien jälkeen vastaavasti kirjata hallitusohjelmaa ja tulevan hallituksen budjettiriiheen. Eli tosiaan, ohikulkijat saa tänään Suomen opiskelijoilta ystävänpäivä lahjaksi. Opintorahan korotusta vaativa nousi jo kassin, ja kassin sisältä löytyy tosiaan päivän Helsingin Sanomat sekä nuudelipaketti, pieni keksipaketti ja sen lisäksi tällainen opintorahan korotuksesta kertova flyeri. Ja toivotaan, että nämä kassit näkyy tänään sitten täällä katukuvassa muutenkin. Kassissa tosiaan todetaan, että opintorahaa ei ole nostettu pitkään aikaan. Päinvastoin sitä leikattiin vuonna 1995 ja reaaliarvo on tosiaan laskenut yli 20%. Opintorahanhan tulisi turvata opiskelijan perustoimeentulo, eikä mitään muuta vastaavaa etuutta ole päästetty heikentymään näin pitkään aikaa. Opintorahaa sai lukuvuonna 2004-2005 melkein 300 000 opiskelijaa. Ja keskimäärin opiskelija saa opintotukea 391 euroa kuukaudessa, mikä ei ole häppöinen määrä turvaamaan tuota perustoimeentuloa. Joten toivotaan, että tulevalla hallituskaudella päättäjät kuulee meidän vaatimuksen ja opintoraha saadaan nousuun. Kiitos. Seuraava kysymys on jälleen kaksoiskysymys, eli mitä olet tehnyt opiskelijoiden hyväksi ja mitä uskot pystyväsi tekemään opiskelijoiden hyväksi kansanedustajana? Martina Malmberg, ole hyvä. Jag jobbar ju som generalsekreterare på Hankens studentkår och fungerar också som ordförande för Svenska studerandes intresseförening här i Finland. Och det där, på det sättet så kan jag nog säga att det här med studerande och studerandes situation är väldigt bekant för mig. Jag är själv också ännu studerande. Så det där, vad jag kanske skulle vilja lyfta upp är att jag tycker att nu har studerande gått in för att solidariskt stöda en 15% höjning av studiepenningen. Den frågan tycker jag att vi ska köra igenom så fort som möjligt i den nya riksdagen. Men jag vill nog också lyfta upp frågan om inkomstgränserna. Det är att så många personer som det verkligen är nu för tiden som varje år tvingas betala tillbaka sitt studiestöd, så det visar nog på att inkomstgränserna är på tok för låga och att det inte handlar om någon liten grupp som det där förtjänar mera. De måste också åtgärdas. Tämä on musta erinomainen kysymys, koska että politiikassa mä koen sen erinomaisen vaikeaksi, että diplomi-insinöörille puhe ei ole niinku teko, vaan edelleenkin ajattelen sillä tavalla, että sen teon pitää olla teko, että puheet on erikseen. Että mitä on saanut aikaan, niin silloin, kun olin täällä Otaniemessä ylioppilaskunnassa, niin me saatiin opiskelija-alennus teekkareille, 50% alennus. Se oli musta hieno teekkarimainen tempaus. Me tehtiin sellainen hanke, että kun opiskelijalipuilla oli, niin 50% tunnin vaihtoaika, sen verran toi Maria sekoitti, tunnin vaihtoaika, niin me tehtiin semmoinen simulaatio, että sitä vaihtoaikaa käyttämällä saadaan yli 70% alennus aikaan ja pidettiin lehdistötiedote, missä kerrottiin, että TKK Liikennelaboratorio on tehnyt semmoisen mallin, että voidaan tätä vaihtoaikaa hyödyntämällä aikaan saada 70% alennus ja sitten me lanseerattiin semmoiset pömpelit kaikille pysäkeille, missä vaihdettaisiin niitä lippuja. Tuotiin Espoon kaupunginjohto tänne paikalle ja sanottiin, että me ei tarvita enää sitä 50% alennusta, koska tällä vaihtoehdolla saadaan aikaan 70%. Sitten tuli 50% alennus. Ja oikeastaan mun tekemiset, niin ne on tämmöisiä pitkäjänteisiä asioita. Et silloin opiskeluaikoina olin HOSissa ja HOSin valtuuskunnan puheenjohtajana. Nyt on edelleenkin HOSin hallituksessa ja esimerkiksi kylään rakennetut opiskelijakämpät ja Matilahteen rakennetut opiskelijakämpät on sellaisia, mihin on halunnut kovasti vaikuttaa. Et samalla tavalla opintotukea silloin mun aikana niin siirryttiin lainapainotteisesta opintotuesta tämmöiseen opintorahapainotteiseen. Kannatan sitä edelleenkin ja on halukas ajattelemaan jatkossa niin, että opiskelu on hyvä investointi, että siihen kannattaa satsata. Jotenka myöskin opintorahaa ja sitten vapaan tulorajaa pitää nostaa. En istu eduskunnassa ainakaan vielä, joten en olisi sieltä käsin tehnyt hirveästi opiskelijoiden asemaan hyödyttäviä asioita.
Sen sijaan voisin tässä ehkä mainita tämän jo aikaisemmin esiin tulee opintorahan. On ollut mukana siinä kampanjassa. Itse asiassa mun nimeni löytyy siitä Nouse jo-kampanjan ihan alkuperäisistä allekirjoittaneista sieltä melko korkealta, koska olin vasemmisto-opiskelijoiden varapuheenjohtaja silloin, kun sitä käynnisteltiin. Se voi käydä sitä itse katsomassa, eikä ainakaan siinä asiassa ole niin kuin mieli päässyt muuttumaan. Se olisi nyt yksi sellainen asia. Mäkin olen ollut HS-valtuuskunnassa, joskaan sen elimen toiminta nyt ehkä, siitä nyt ehkä enempää tässä sitten. Kiitos ja tervetuloa myöskin Maria Guzzanina Richardson. Kysymys oli tässä, että mitä olet tehnyt opiskelijoiden hyväksi ja mitä uskot pystyvästi tekemään opiskelijoiden hyväksi kansanedustajana. Ja samalla voitte myöskin esitellä itsenne. Kiitos. Eli nimi on ihan sama, minkä sä sanoit. Mutta mitä opiskelijoiden eteen? Mä oon Espoossa sosiaali- ja terveyslautakunnan puheenjohtaja. Ja sosiaali- ja terveyslautakunta ei välttämättä, ainakaan toivottavasti hirveästi, liity opiskelijoiden elämään, ainakaan sieltä sosiaalipuolelta. Mutta valitettavasti kyllä tänä päivänä aika usein liittyy. Esimerkiksi perheelliset opiskelijat, niin heidän tilanteensa tämän päivän Suomessa ja Espoossakin ei ole erityisen hyvä. Siinä vaiheessa, kun tulee perhettä, ja pitäisi pystyä jakautumaan, jatkamaan sitä opiskelua, ja toinen ehkä tekee töitä osa-aikaisesti, kun toinen jää kotiin hoitamaan lasta, niin se on aika iso yhtälö. Ja tähän olen kyllä pyrkinyt saamaan parannusta meillä Espoossa kotiavun muodossa. Nimittäin se, että vanhemmat saa edes pienen hetken itselleen, ja saavat irtautua, saavat omaa aikaansa, niin se on jopa tämmöinen mielenterveydellinen kysymys. Ja meillä on Espoossa nyt saatu 100 000 euroa ostopalvelurahaa niin, että tällainen nuori perhe voi hakea apua joltain ulkopuoliselta palveluntuottajalta näiden ostopalveluseteleiden avulla. Ja kuukauden päästä meillä aloittaa myöskin kaupungissa 4 omaa kaupungin kodinhoitajaa. Ja tämä on mun mielestä hyvin konkreettinen apu. Se ei ehkä teitä kaikkia kosketa täällä, mutta varmaan joku tuntee sellaisen nuoren opiskelijapariskunnan, joilla se tilanne ei ole kovin ruusuinen, kun he yrittävät sitä pyörittää sitä arkeaan. Ja kun ajatellaan, että kun Suomea pitäisi täyttää, kun sitä jatkuvasti tolkutetaan, että meillä pitäisi lapsia syntyä entistä enemmän ja sitten pahoitellaan sitä, että minkä takia niitä lapsia sitten naiset synnyttää niin paljon myöhemmin, keski-ikä tuolla 30 tietämillä, niin se ei ole kovin kannustava tämä systeemi tällä hetkellä siihen, joten ainakin Espoon osalta on pyritty tähän saamaan parannusta. Sitten on toinen sellainen tilanne, kun opiskelija esimerkiksi sairastuu niin, että hän ei pysty opiskelemaan. Ja silloin häneltä myöskin opintotuki loppuu, mutta kun hän haluaisi kuitenkin olla opiskelija. Ja silloin, kun hän menee sosiaaliluukulle, niin valitettavasti sieltä sosiaaliluukulta sanotaan, että voi kun nämä sinun ensisijaiset tukesi, pitäisi olla tämä opintotuki. Eli tämä byrokratia on aika hullu. Se ei kertakaikkisesti toimi tällä hetkellä. Ja siihen me ollaan pyritty löytämään jonkinnäköinen ratkaisu. Mutta mitä sitten tekisin kansanedustajana? Ehdottomasti... Nyt lyhyesti sitten. Onko? Puhunko mä liian pitkään? Pikkasen mennään jo. Jukka puhui vielä pidempään. Niin, ehdottomasti vapaan tulon rajaa pitää nostaa. Mun mielestä ihmisellä täytyy olla oikeus tehdä töitä niin paljon kuin haluaa, ilman että se vaikuttaa sitten hänen asemaansa huonontavasti. Ja sitten myöskin opintotukeen korotus. Kiitos. Joo, oppositiossa, kun olen tämän koko parlamentaarisen urani ollut, niin siellähän pystyy lähinnä pitämään meteliä ja nostaa asioita keskusteluun. Ja esimerkiksi tästä opintorahastahan vihreät on pitänyt kovasti meteliä tällä kaudella. Ja mä myös vastustin muiden vihreiden tavoin tätä opiskeluaikojen rajaamista, koska siinä ei se ole pelkästään niin kuin opiskelukysymys, vaan siinä ruvetaan puhumaan jo sitten opintojen laadusta. Muistan hyvin, kun silloin siellä oli paljon teekkareita siellä eduskunnan lehtereillä, niin kaikki näitä surunauhat otettiin kaikilta pois, sitä pidettiin sopimattomana mielenosoituksena, mutta yksi surunauha pääsi saliin, se oli mulla ponnarin lenksuna. Mutta mitä mä sitten sanon aikaiseksi, niin ehkä se paras saavutus tähän asti on ollut se, kun mä olin vuosia sitten Espoon kaupunginhallituksessa ja
Mä juttelin silloisen TKU-väen kanssa ja he valittelivat, että kun ei Otaniemessä ole sopivia tontteja opiskelija-asuntoja varten, niin mä mietin, että täällähän on puskaa joka paikassa. Juttelin sitten taas Espoon kaupungin kaavoittajien kanssa, jotka sanoivat, että joo, he on katselleet, että siellä olisi ihan hyviä paikkoja opiskelijakämpille. No mä sitten soitin sitten silloiselle TKU-puheenjohtajalle, sanoin, että soittakaa nyt toisille, niin jutelkaa keskenään, että mä en viitti leikkiä enää puhelinta. No silloin niitä kämppiä ei tarvittu, oli juuri tuo Lepuskin projekti oli käynnissä, mutta silloin he katsovat yhdessä, että mihin tänne Otaniemeen voisi rakentaa. Ja sitten kun tuli nämä MM-kisat, niin ne paikat oli katsottu valmiina ja nyt siellä seisoo opiskelijakämppä. Totta kai siinä on moni muukin mukana, mutta mä koen aina sellaista pientä ylpeyttä, kun mä näen. Mä aloitan ensin siitä, että mitä en ole saanut aikaiseksi. Niin tämä opintoraha-asia ilman muuta on semmoinen, että 15 vuoden putki ei katkenut vieläkään ja opintorahan taso pysyy vanhana. Hallitusneuvottelussa seuraavan kerran käsitellään nyt ehkä kuukauden päästä. Viime syksynä olin yksi niistä, jotka teki aloitteen. Niitä oli muutamia muitakin aloitteita, jotka tätä yritti saada nostettua. Homma on se, että kansanedustus tekee paljon aloitteita. Tekee yli 1500 aloitetta viime syksynäkin oli eduskunnassa tehtynä. Ja sen jälkeen hallituspuolueen vetosti katsotaan, mitä niistä on toteutettavissa. Ja totta kai yritin itsekin saada tätä asiaa sisälle ja moni muukin yritti saada asiaa sisälle, mutta eipä saatu. Jonkun verran budjettia eduskunta paransi. Siellä oli lasten psykiatria jonkun verran rahoja ja jonkun verran tiemäen rahoja. Tämmöisiä siinä oli, mutta opintorahan ei mitään. Ja hallituspuolueet ja kansanedustajat sitten näissä äänestyksissä toimii sen paketin mukaan, mikä sovitaan. Tuntuu se sitten hyvältä tai ei. Vaikka siellä varmaan olisi asioita, joista ajattelisi vähän toisella tavalla kuin mikä ratkaisu on. Eli tämän mukaan toimi, mutta tahto on edelleen tätä asiaa parantaa. Se on se, mitä en ole saanut aikaiseksi. Mutta lupaan tässä asiassa kyllä edelleen pyrkiä vaikuttamaan niin, että tämä homma hoidetaan. No se, mitä olen saanut aikaiseksi sitten, niin ei tätäkään voi yksin omiin nimiin ottaa, mutta pari vuotta sitten vastaavan tapaisella aloitteella asumistukea saatiin parannettua. Noin 30 euroa kuukaudessa per opiskelija korkeakouluopiskelijoille. Siinä kyllä oli muuten aloite, jossa olin itse ensimmäinen allekirjoittaja. Silloin tämä hanke onnistui. Opintorahan suhteen se ei onnistunut, mutta että jotakin kuitenkin on plussankin puolella. No mitä sitten haluaisin olla vaikuttamassa. Opintorahat, tulorajat on yksi ja sen lisäksi kohtuuhintaiset opiskelija-asunnot, mitä pitää saada eteenpäin. Ja hallitusneuvotteluissa näistä aika pitkälle ratkaisut tehdään ja siinä mielessä kannattaa tykit suunnata sinne. Ja mä oon kyllä toiveikas sen suhteen, sillä tässä on jotakuinkin kaikki puolueet on kirjannut tavoitteisiinsa, että näitä asioita pitää saada eteenpäin. Ja en jaksa uskoa, että koko puoluekenttä nyt opiskelijoita tällä kierroksella pettää. Mitäs mieltä sä oot maksullisesta opiskelusta? Pitäisikö opiskelu maksaa Suomessa? Ehdottomasti ei pitäisi. En kannata. En. No jos tarkoitan, että ulkomaalaiselle laitettaisiin, niin eihän tänne tulisi ketään. En. En missään nimessä. Se ei kuulu sivistysyliopistoa ollenkaan. Kaikki on samaa mieltä, varmaan kaikki täällä salissa, että opintorahaa pitää nostaa. Ja nyt sitten lyhyesti. Mistä leikataan, että saadaan opintorahaa lisää varoja? Ja Jukka Mäkelä, aloita, ole hyvä. Niin kuin sanoin, niin mä näen sen investointina. Että jos Suomen panostaa osaamiseen, niin silloin sen pitää panostaa sellaisiin asioihin ja investoida sellaisiin asioihin, jotka tuo tuloja tulevaisuudessa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että jos me panostetaan osaamiseen, se on meidän osaamisen strategia, niin opintotuen ja opintorahan pitää olla tärkeimpiä prioriteetteja. Mutta mistä otetaan? Silloin muita menoja ei kasvateta. Eduskuntavaalitaiston aikana jo aika moni isokin puolue on luvannut seuraavalle vaalikaudelle 2 miljardin veronalennukset, jos nyt niin kuin nostettaisiin ekaksi sitä opintorahaa. Se on aika selkeää matematiikkaa, joka on tullut tuolta valtiovarainministeriöstä, nimittäin työllisyyden parantaminen 1% merkitsee miljardin parannusta valtion talouteen. Ja jos me saadaan meidän työllisyys hoidettua paremmin, ja tässä mun mielestä hallituspuolueiden täytyy katsoa itsensä, vaikka erittäin hieno saavutus on saatu 100 000 uutta työpaikkaa, mutta tavoitteet pitää asettaa vieläkin korkeammalle, ja oli siellä demareiden kanssa seuraavassa hallituksessa kokoomus tai keskusta, niin uskon, että tämä on meidän yhteinen päämäärä, että me lisäämme myöskin Suomessa työpaikkoja, ja tällä tavalla parannamme valtion taloutta. Ja tällä tavalla saamme myöskin sitten opiskelijoiden asemaa parannettua, ilman että täytyy kysyä, että no mistä se rahat löytyy, kun ne sitten löytyy.
Joo, valtiontalouden on laskettu kasvavan ensi vaalikaudella sen verran, että tosiaan se runsas 2 miljardia olisi sitä veroalennusvaraa ja se on jo luvattu, mutta kyllä mun mielestä sitä rahaa voisi käyttää pikkasen muuhunkin kuin verojen alentamiseen. Tällä kaudellahan jo tehtiin paljon isommat veronalennukset kuin kokoomus edes älysi vaaleissa luvata. Eli mun mielestä voitaisiin alentaa pikkusen vähemmän niitä veroja ja käyttää se raha esimerkiksi opintorahan nostamiseen. Sillä 15% ja sitoa se indeksiin, ettei käy niin kuin viimeksi. Joo, tämä tilanne on sikäli kyllä hyvä, että kun tällä vaalikaudella on panostettu erityisesti tähän työllisyyden parantamiseen ja yrittämiseen, niin on saatu 100 000 uutta työpaikkaa 4 vuoden aikana. On saatu yli 20 000 uutta yritystä myöskin tähän maahan. Ja sen takia meillä on semmoinen tilanne nyt tällä hetkellä, että ei tarvitse leikata mistään pois, jotta voidaan opintotukeen tai vaikkapa eläkeläisillekin antaa vähän lisää tässä kohtaa. Vaan todella meillä on varaa käydä semmoista keskustelua, että mihin voidaan panostaa lisää tällä kierroksella. Että ei tämä ihan huonosti 4 vuotta ole mennyt kuitenkaan, vaikka on siellä monta harmittavaakin asiaa. Olen samaa mieltä siitä, että muita menoja ei kasvateta ennen kuin opintoraha on nostettu. Teillä on ehdokkaille jaettu sinne kyllä ja ei laput ja seuraavaksi tulee väittämiä ja nostatte sitten samaan aikaan kaikki sen lapun, että kyllä vai ei. Ensimmäinen kysymys, kannatatko taideteollisen korkeakoulun, teknillisen korkeakoulun ja kauppakorkeakoulun yhdistämistä, eli että niin sanottua huippuyliopistoa? Oikein, tulee kenkään. Seuraava. Pitäisikö samaa sukupuolta olevilla pareilla olla adoptio-oikeus? Toinen lappu vaan ylös. Seuraava kysymys. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon seuraavalla hallituskaudella? Pitäisikö puolustusmäärärahoja kasvattaa? Seuraavaan kysymykseen, eli pitäisikö siviilipalvelusaikaa lyhentää nykyisestä? Siitä ollaan yhtä mieltä. Ja vielä viimeinen kyllä ei kysymys. Pitäisikö Suomen nostaa kehitysyhteistyömäärärahansa 0,7% bruttokansantuotteesta? Varmaan. Joo. Ja sitten otetaan yksi kyllä ei kysymys tähän ympäristöön liittyen. Oletko valmis käyttämään ydinvoimaa ilmastonmuutoksen hidastamiseksi? Nyt pakko ottaa kantaa. No. Pitäisikö EU- ja etämaiden ulkopuolelta tuleville yliopisto-opiskelijoille asettaa lukukausimaksut? Juha Lindmanin vastausvuoro. Ilmeisesti tähän vastaa enemmän kuin kyllä tai ei. Vastaus on, että ei pitäisi laittaa lukukausimaksuja. Perusteluna on se, että suomalainen koulutusjärjestelmä perustuu maksuttomuuteen. Ja jos osalle porukasta aletaan laittaa lukukausimaksuja, niin silloin se kysymys on se, että mihin sillä pyritään ja mikä on sen tavoite. Jos sen tavoite on lisätä yliopistojen taloudellista autonomiaa, niin se on aika huono keino tehdä sitä, koska todennäköisesti mikäli yliopistot rupeavat hankkimaan muualta rahoitusta, sitten niiden budjettivaroista saatavia rahoja pienennetään. Mä jatkan suoraan tästä, koska mies puhui viisaasti ja asiaa. Ja sitten meillä on ongelmana se, että me ei saada näitä opiskelijoita, jotka tänne tulevat, niin jäämään tänne tänä päivänä. Se tietotaito, joka me täällä saadaan heille istutettua, niin se sitten lähtee ulkomaille. Ja mä väittäisin, että tämä on aika pitkälle suomalaisen yhteiskunnan tavasta johtuvaa, että millä tavalla nämä opiskelijat sitten otetaan vastaan ja millä tavalla heidät integroidaan, minkälaisia työmahdollisuuksia heille annetaan. Ja kaikki se byrokratia, joka siihen liittyy, niin se ei oikein ole reaaliaikaista tänä päivänä. Ei, ja vastaus siihen istuu siellä. Kuinka moni teistä on kotosi ulkomaalta? Eli Suomen yliopistojen yksi suurimpia ongelmia on se, että meillä on ehkä vähiten EU-maista ulkomaalaisia opiskelijoita meidän yliopistoissa. Me ollaan jossain niin kuin Albanian luokkaa tässä asiassa. Ja me ei todellakaan tätä ongelmaa ratkaista sillä, että me ruvetaan perimään niiltä sisäänpääsymaksua. Eli melkein pitäisi maksaa siitä, että tänne joku suostuu tähän ilmastoon tulemaan näillä opintoeduilla, mitä meillä on.
Ja jos me ei saada tänne jostain opiskelijoita, niin ei meille myöskään kasva täällä tutkijoita eikä ulkomaalaisia opettajia. Kuinka monella teidän kurssilla, yhdelläkään teidän kurssilla on ulkomaalainen opettaja? Hyvä, se tilanne on parantunut siitä, kun mä olin itse opetin täällä. Ja kun ongelmana on sitten se, että kun yhdeltä ryhmältä aletaan periä maksuja, niin sitten se kynnys periä niitä joltain toiselta ryhmältä aina laskee. Joo, mäkin pidän sitä hyvänä, että Suomeen saataisiin ulkomaalaisia opiskelijoita nykyistä enemmän ja suhtaudun ihkeästi tähän ajatukseen, mutta olen pannut merkille, että edustamani puolueen puheenjohtaja Matti Vanhanen on tämmöistä ajatusta kuitenkin nostanut esille ja siellä ilmeisesti on jotakin sen tapaista perustetta, että voitaisiin myydä sitten koulutusta ulkomaille ja sitä kautta voitaisiin saada myöskin varoja korkeakoulutukseen. No en tiedä, onko se välttämätöntä toteuttaa tällä tavalla, mutta jos tähän mennään, niin sitten ainakin olla joku stipendijärjestelmä opiskelijoille, jotta se ei kaatuisi se tänne tulo siihen, että tämä on sen verran kallista. Jag håller också med det som har sagts här tidigare att det finska utbildningssystemet så grundar sig på gratis utbildning och jag det tycker att det är för det första att det är en viktig principsak och för det andra så är jag nog lite rädd också för det där att det minskar tröskeln att införa terminsavgifter även för andra studerande. No, tässä on hyvin todistettu, että kuinka tämä nykymallikin toimii erittäin huonosti. Että me ei olla todellakaan saatu ulkomaalaisia opiskelijoita tänne, että kyllä sitä varmasti kriittisesti täytyisi tarkastella, että miten tämä Suomen kansainvälisyys paranisi. Että se on ehkä se meidän akilleen kantapää, että siinä me ollaan edistytty heikoiten. Mä muistan silloin, kun itse opiskelin täällä, niin silloinkaan tekninen korkeakoulu ei ollut siitä kiinnostunut. Me jouduttiin opiskelijat pyytää rehtorilta valtakirja ja käytiin Euroopan kuudessa suurimmassa teknisessä korkeakoulussa tekemässä sopimukset vaihto-opiskelupaikoista. Niiden tuloksena muuten Anders Hagström on edelleenkin Sveitsissä Euroopan parhaan teknisen korkeakoulun rehtorin neuvonantajana. Mä en näe, että pitäisi kategorisesti kieltää näitä maksuja. Mua jossain kansainvälisissä tapaamisissa vähän hävettääkin se, että on semmoisia ohjelmia, missä Suomelta peritään maksu, mutta kun vastavuoroisesti tulee tänne paikkoja, niin suomalaiset yliopistot ei pysty perimään siitä maksua. Mutta tämä keskustelu sinänsä, niin siitä mä oon eniten huolissani. Et Suomi on tehnyt tämmöisen strategian, osaamisen strategian, että siihen panostetaan. Ja näistä lukukausimaksuista vauhkotaan ja älyttömästi. Esimerkiksi MIT:ssä, joka on tekniikalalla huippuyliopisto Jenkeistä, niin lukukausimaksut kattaa 3% sen liikevaihdosta. Eli lukukausimaksuille ei ole kovin suurta merkitystä. Ja Suomen kannalta, niin jos me kerran osaamiseen satsataan, niin kyllähän meidän on mietittämä, että kuinka me aiotaan pärjätä kansainvälisessä koulutusmarkkinassa. Se on eniten kasvava markkina ja siinä suomalaisten pitäisi olla erityisen hyviä. Ja nyt meidän yliopistot jää siitä tosi pahasti sivuun. Et meidän olisi todella nopeasti hallituksen puututtava siihen, että kuinka Suomi tulee tässä kansainvälisessä koulutusmarkkinassa menestymään. Siitä päästäänkin sopivasti seuraavaan kysymykseen. Eli mitä mieltä olet siitä, että nykyään yhä suurempi osa yliopistojen rahoituksesta tulee elinkeinoelämän piiristä? No mä en näe sitä välttämättä minään pahana, että on tällaisia yhteistyökuvioita olemassa, koska toki molemmat palvelee toinen toisiaan, kunhan semmoinen tietty puolueettomuus myöskin siinä tiedonsaannissa ja muussa säilyy. Yliopistojen autonomia etenkin tämmöisellä teknologia-aloilla niin on jo kärsinyt tästä. Eli sitä tutkitaan, johon sitä rahaa saadaan ja siitä lopustakin rahasta iso osa on just akatemian rahaa, tekisin rahaa, EU-projektirahaa, niin siinäkin pitää olla aina se yrityskumppani mukana, joka määrittelee sen, että mikä on kiinnostavaa. Hyvän esimerkin tarjoaa mun väitöskirjani aihe. Kun mä lähdin sitä tutkimaan, niin se ei kiinnostanut ketään, ei tekesiä, ei työsuojelurahastoa, ei ketään. Mun TKK-stipendirahastosta sain sen verran rahaa, että sain tehtyä kirjallisuustutkimusta puoli vuotta. Ja sillä pystyin sitten todistamaan työsuojelurahastolle, en suinkaan tekesille, että tämä on tutkimisen arvoinen aihe ja että se projekti lähti liikkeelle. Ja vasta sitten sen projektin myötä sai sitten löytyä yrityskumppaneita, jotka näki, että hei, me tarvitaan tätä. Mutta tällä hetkellä ei ole enää sellaista rahoitusta nimenomaan teknisillä korkeakouluilla, jolla ne voi lähteä sellaista asiaa tutkimaan, joka näyttää hyvältä, mutta joka ei vielä kiinnosta yrityksiä, johon tekes ei ole vielä havaittu. Joo, en mä sitä oikeastaan pidä ongelmana. Mun mielestä on hyvä, että tiedemaailma ja elinkeinoelämä tekee yhteistyötä. Mutta pitää tietysti lähteä siitä puolueettomuudesta, että ei saa vaikuttaa tietenkään lopputuloksiin. Ja sitten toisaalta se ei saa myöskään
myöskään onko tämä johtaa siihen, että jotain jää tekemättä sen takia, että se ei elinkeinoelämää kiinnosta? Et jos mä jatkan sitten vielä siitä, niin et sen takia se säätiöpohjainen malli, mitä nyt on ehdotettu Otaniemeen, että tänne Otaniemen kampukselle tulisi myöskin taideteollinen ja kauppakorkeakoulu jollain aikajänteellä ja sen omistaisi tämmöinen säätiöpohjainen tai säätiö, niin mä pidän sitä järkevänä, että silloin se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi ne isot suomalaiset yritykset, jotka on tehnyt hyödyllistä yhteistyötä yliopiston ja korkeakoulun kanssa, niin voisi tälle säätiölle lahjoittaa verovapaasti rahaa ja silloin yliopisto voisi itsenäisesti käyttää sitä omaan perustutkimukseensa. Ja tämä on todettu maailmalla hyvin toimivaksi malliksi ja mä uskoisin, että Suomen kannattaisi lähteä tätä samaan kokeilemaan. Ylipäätänsä tästä autonomiakysymyksestä, niin se kommenttini on tietysti se, että yliopistojen autonomia, joka on turvattu laissa, niin se pitäisi tarkoittaa myös autonomiaa yrityselämästä. Eli että olisi mahdollisuuksia suunnata ja ohjata sitä tutkimusta, niin kuin yliopistot katsoo parhaaksi. Både universitetet och yrkeshögskolor närmar sig varandra. Nej, jag tycker att de har en annan funktion. Jag tycker att yrkeshögskolor skulle vara fokusera till yrkelärning och högskolorna skulle fokusera till forskning och akademisk lärning. No det är ganska lätt att säga att jag har samma åsikt som som Jyrki har. De här två har olika funktion. Och jag anser att situationen nu är ganska klart och det är bättre att vi fortsätter på den här vägen. Voin sitten varmaan vastata suomeksi ja sanoisin sitä, että mun mielestä on hyvä, että tämä duaalimalli säilytetään, mutta esimerkiksi kun me ruotsinkieliset ovat niin vähän tässä pääkaupunkiseudulla, niin Hankken ja ammattikorkeakoulu Arkadalla on suunnitelmia yhteistyösuunnitelmia ja mun mielestä se on ihan hyvä asia, että esimerkiksi kirjastopalvelut ja kielikurssit ja sellaiset palvelut voi hyvin tehdä yhteistyössä. Och jag tror att det här är kanske lätt att jag tror att universiteten är för forskning och yrkeshögskolor inte. Jag svarar nej. Jag svarar nej också för att vi behöver båda och som de är. Terve. Mikäs sun nimi on? Klassi. Aa, Perttu, morjesta. Terve. Mitäs sä oot? No mä kyselen näistä eduskuntavaaleista nyt ja tämmöistä näin. Sä oot opiskelija ja opintotuki oli tossa polttava puheenaihe männä syksynä. Mitä mieltä sä oot? Pitäisikö opintotukea korottaa vai ei? No mun mielestä ehdottomasti pitäisi korottaa siinä mielessä, että pystyisi täyspainoisesti opiskelemaan. Että tällä hetkellä joutuu käymään töissä välttämättömästi, jos aikoo selvitä kuukausittaista maksuista. Että tässä mielessä kyllä pitäisi korottaa. Pitäisi. No vähän se, mutta ainakin noin tulorajat pitäisi nostaa aivan ehdottomasti. Kyllä varmasti pitäisi. Ei välttämättä. Joo, tai tulorajoja ehkä ennemmin pitäisi. Ehkä sitä voisi ainakin inflaatiokorotuksen verran tasata. Mitä mieltä olet kansalaispalkasta? Kulkee myös jossain keskusteluissa perustulon nimellä. Antti Kaikkonen. No mun mielestä se on semmoinen ajatus, että kyllä kannattaisi kehitellä. Vaikkapa alueellisena kokeiluna voisi lähteä liikkeelle siitä, niin kuin meillä on Kainuun malli on tämmöisen kuntayhteistyön kokeiluna, niin miksi ei voisi kansalaispalkkaa tai perustuloa kokeilla jossain päin Suomea. Tässä nykyisessä sosiaaliturvaviidakossa meillä oli 200 erilaista muotoa ja Erkkikään ei osaa tätä kaikkia erilaisia lonkeroita, mitä siinä on ja saatiinko se tavallinen ihminen, joka sosiaaliturvan joutuu toisinaan tukeutumaan. Ja meillä on tilanteita, jossa se työnteko ei kannata. Jos tekee työtä jonkun lyhyen pätkän, niin siitä ei jää mitään käteen. Ei tämä voi toimia tällä tavalla. Perustulo, joka olisi tietty raha taattuna kaikille perusturvan minimimuotona ja sen päälle tehtävä työ olisi aina kannattavaa, niin mä uskon, että se olisi semmoinen, että kannattaisi ihan vakavasti pohtia. Kyllä mulla on tämmöinen henkisesti positiivinen suhtautuminen tähän ajatukseen. No det där, jag måste säga att det finns ju en orsak nog att se över det här
bidragssystemen ordentligt. Så som vi nu har det så fungerar det inte. Och det där till exempel så uppmuntrar det inte att jobba. Därför för att det genast påverkar de här stöden och det är en stor djungel. Men jag måste nog säga att så där direkt gå in för någon medborgarlön så det understödjer jag inte. Att jag tycker nog ändå att det viktigaste eller tanken bakom ett stödsystem ändå att man riktar stöd till de som verkligen har största behovet av det. Mä vierastan sitä ajattelua. Mä ajattelin, että tämmöiseen suomalaiseen elämäntapaan kuuluu se, että vain sanakirjassa menestys on ennen työtä. Mä vierastan sitä, että opetettaisiin ihmisiä siihen, että tämä toimeentulo tulisi muualta. Ja jos se työnteko ei tällä hetkellä joka tilanteessa kannata, niin meidän pitäisi pystyä muuttamaan tätä meidän järjestelmää, että se työnteko kaikissa tilanteissa kannattaisi. Sitten mä vierastan sitä myöskin sen takia, että jos tämmöinen perustulomalli tehtäisiin ja sanottaisiin, että se kattaisi nämä kaikki nykyiset tuet, niin ei se kuitenkaan kata. Sitten kun sä oot käyttänyt sen perustulos ja ne rahat, niin sun pitää taas olla joku paikka, mistä sä voit hakea itsellesi lisää rahaa. Eli edelleenkin olisi olemassa, pitäisi olla kaikki harkinnanvarainen sosiaalituki ja avustus ja et sen takia, aina kun on haluttu yksinkertaistaa näitä systeemejä, niin lopputulos on ollut se, että ne on tullut entistä monimutkaisimmaksi. Et en näe sitä hyvänä. Kannatan perustuloa. Suomalainen hyvinvointiyhteiskunta perustuu ajatukselle, että valtio takaa kansalaisille poliittisten oikeuksien lisäksi myös sosiaaliset oikeudet. Perustulo olisi yksi tapa tarjota nämä sosiaaliset oikeudet niillekin, jotka nykyisin jäävät nykymuotoisen sosiaaliturvan ulkopuolelle. Missä muodossa se toteutetaan tai mahdollisesti toteutetaan ja miten sitä kehitetään, niin se varmaan jää nyt niin kuin nähtäviksi tuleville vuosille. Ja sitten mitä näihin niin kuin työhön liittyvään mystifiointiin tulee, mitä edellisessä puheenvuorossa saatiin, niin kehottaisin nyt kuitenkin ehkä siellä mainostoimisto Bobissa kääntämään sitä happohanaa vähän pienemmälle. Mä peräänkuuluttaisin myöskin realismia, että kun tässä oltiin aikaisemmin huolissaan siitä, että miten meidän valtion varat riittää opintotuen korotukseen, ja nyt jos mä ajatellaan, että mitä tämmöinen perustulomalli maksaisi yhteiskunnalle, sehän ei ole millään muotoa halpa tai edullinen, ja aivan niin kuin Jukka Mäkelä totesi, niin se ei myöskään poista tiettyjen ryhmien tarvetta muihin erityistukiin. Ja sen sijaan, että me lähdettäisiin tämmöiseen perustulomalliin, joka on useammassa laskelmassa osoitettu tehottomaksi, niin painottaisin sitä, että me kehitettäisiin tätä meidän nykysysteemiämme vähemmän byrokraattiseksi. Valitettavasti tänä päivänä, kun ihminen menee sosiaalitoimen luukulle, niin hän kohtaa sieltä ei välttämättä aina kohtaa edes virkailijaa, mutta kun kohtaa virkailijan, niin kohtaa väsyneen virkailijan. Sitten hän joutuu antamaan erinäisiä selvityksiä hirveän nipuun, jotka lähetetään hänelle uudestaan allekirjoitettavaksi. Se on tämmöistä paperisotaa ja se on aika nöyryyttävääkin sellaiselle ihmiselle, joka apua tarvitsee. Ja näkisin, että tässä on tämä kehittämisen paikka. Ja myöskin ehdottomasti meillä pitää tätä systeemiä kehittää niin, että työnteko kannattaa. Eikö se ole kuitenkin tämmöinen olennainen asia, mikä pyörittää myöskin tätä meidän yhteiskuntaamme. Jyrki Kasvi. Joo, vihreänä ei varmaan ole mikään suuri yllätys, että mä kannatan perustuloa myös mun edellinen puolueen, eli nuorsuomalaiset vaativat perustuloa. Kun sitä on pidetty silleen vasemmiston salajuonana, niin nusujahan nyt ei ihan vasemmistopuolueeksi taidettu kuitenkaan kutsua. Ja meillähän on jo yhden tyyppinen perustulo. Se on vaan hirveän silppunen, sälänen, reikänen. Valtava määrä ihmisiä luokittelee toisia ihmisiä kategorioihin sen sijaan, että mikä tuki sulle kuuluu, sen sijaan, että he auttaisi näitä ihmisiä ihan oikeasti. Ja Maria tuolla mainitsi, että se olisi kallis. Kun kannattaisi sitten lukea se vihreiden perustuloselvitys, koska siinä on nimenomaan laskettu myös se, miten se rahoitettaisiin. Ja iso osa, siis suurin osa siitä rahoituksesta tulee siitä, että se korvaa monia nykyisiä tulonsiirtoja. Että esimerkiksi se korvaisi 70% nykyisestä toimeentulotuesta. Se korvaisi nykyisen opintorahan. Ja sitten tämä, että nykyinen järjestelmä kannustaisi työntekoon paremmin kuin perustuki, niin siitä mun on kyllä ihan pakko olla eri mieltä. Mä juttelin just tänään yhden avustajan kanssa,
joka sanoi sitä, että hän on päättänyt, että hän ei voi jatkaa avustajana. Hän on Paakkanen kannattajalle työttömäksi, koska heidän perheensä saa monta sataa euroa enemmän rahaa kuussa siitä, että hän jättäytyy pois töistä sen sijaan, että hän työskentelisi kansanedustajan avustajana. Ja se ei ole kuitenkaan okei, se on 80% suomalaisten keskipalkasta avustajien palkka, mutta ei se mikään minimipalkka ole. Eli perustulossa hänen kannattaisi käydä töissä, nykyjärjestelmässä ei kannata. Kumpi kannustaa työntekoon? Kysy vaan. Siis, mulla ei ole mitään hajua, mitä mä sanon. En mä ole valmistellut tätä hommaa. Tai mun pitää jotain tietää siitä, että emme ihan kuvan perusteella. Mutta voi olla tähän puolueen vaikuttaa ja sitten sieltä voitaan jonkun. Millä perusteella valitset oman ehdokkaasi? No siis tää on kauhean yksinkertaista. Niin kun mä katsoin, niin kun minkälaisia mielipiteitä niillä on ja sitten katson, kuinka hyvin ne sopii se, niin kun mun näkemyksiin. Mä oon lukenut siellä niin kun esimerkiksi muut eri ehdokkaiden blogeja netistä, joista se, niin kun on tullut kuitenkin melko vähän mielikuva siitä, mitä ne ainakin ajattelevat siellä niin kun julkisesti. Mä ajattelen paljon muun muassa ympäristöä ja kun mä katson näitä kaiken maailman keskusteluja telkkarissa, niin mä mietin, että ketkä ajattelee tätä meidän tulevaisuutta ja elinympäristöä kaikista eniten. Kaikki ainakin nämä opiskeluasiat, niin kuin opintotukeen liittyvät jutut ja muut tämmöiset kiinnostaa tällä hetkellä. Jaa, millä kriteereillä? No, kai sitä pitää jotain yhteenväisiä mielipiteitä löytää. Mikä aihepiiri on sellainen, missä kun sä tutustut näihin ehdokkaisiin, niin mihin sä ainakin kiinnität ensimmäisenä huomiota? No opiskelijana varmaan opiskelijoiden asiat, opintoraha, mitä nyt on, opintotuen korottaminen ja sun muut tällaiset. Ne on nyt varmaan ensimmäisiä, mitä tulee mieleen. Mä ajattelin, että mä jotain nuorta naista ehkä äänestäisin. No ainakin se, että jos joku noista biodieseleistä vielä puhuu samaan sävyyn kuin mitä tässä on kuultu, niin se on ainakin semmoinen selkeä negatiivinen, että semmoista ei enää halua äänestää. Vasemmistoliitto taikka sitten demarit. Ihan tämmöisellä vaalikoneella. Jotakin pitää äänestää, että sieltä löytyy aina joku semmoinen suurin piirtein sopiva ehdokas. Että ei yleensä näitä valtaehdokkaita, mutta joku kuitenkin. Mä en äänestä. No oikeastaan niinku, niillä kriteereillä, millä on aikaisemminkin. Eli niinku, minä uskon semmoiseen henkilöön, jota on aikaisemminkin äänestänyt ja olen ihan tyytyväinen ollut hänen työhönsä. Kyllä tuo NATO-asia ja sitten tuo EU:n turvallisuuspolitiikka. Varmaan joku ydinvoimala ja sitten nämä eläinoikeudet sun muut. Opiskelijana varmaan nämä opintotuet ja kaikki semmoiset rahat. On tietenkin kiinnostava tietää, että haluuks ne, että niitä nostaan. Ja sitten tämä ilmastopolitiikka. Ehkä toi ilmastonmuutos voisi nyt ehkä sitten olla. Tapiola kiittää. Nyt takaisin Otaniemeen. Kiitos. Sitten seuraava kysymys ja tähän ihan nopeat vastaukset. Mikä on suurin syy sille, että opiskelijat ei valmistu tavoiteajassa? Martina Malmberg. Jag vet inte, det kan hända att jag tycker att en sak kan ju vara också studiernas uppläggning. Jag vet inte, kanske det fungerar mycket bra här, men jag känner nog till högskolor där man till exempel, det finns inte hemskt mycket kurser till exempel som går på måndagar och fredagar, att det är ganska så här ineffektivt använt tid egentligen. Men självklart så är det ju nog, säkert inverkar det också det att man är tvungen att jobba vid sidan av studierna och att arbetslivet är intressant och att man fastnar där. No tutkimusten mukaan teekkareiden osalta se on opiskeluiden aikana työnteko, mutta sinänsä siitä ei pidä olla huolissaan. Että se on musta erinomaisen hyvä, että opiskelijat saa käytännön kokemusta opiskeluaikanaan. Se on huolestuttavaa, että jos joutuu valitsemaan sen työntekopaikan oman alansa ulkopuolelta sen takia, että on taloudellinen pakko. Se on tutkimustulosten mukaan suurin syy siihen, että opinnot keskeytyy. Lyhyt vastaus, riittämätön toimeentulo. Ja sen takia opiskelijat joutuu käymään töissä ja niiden valmistuminen viivästyy. Mä en näkisi sitä työntekoa pahana laisinkaan, koska elämän täytyy olla muutakin kuin kirjoja. Ja sitä, että pyrkii hampaat irvessä suoriutumaan ja saamaan mahdollisimman nopeasti tulosta. Koska aikuisuus on aika pitkä aika. Ja loppujen lopuksi siihen verrattuna se aika, jonka opiskelija viettää opiskellen, on siinä koko elämänkaaressa aika lyhyt. Ja mitä elämä on, jos ei opi itse elämää? Ja sitä itse elämää ei opi kirjoista. Sillä, että pitää silmät auki
Ja vaikka tekisi jotain työtä vähän aikaa, mikä ei liity siihen omaan alaansa, niin se kaikki rikastuttaa ihmistä. Ja mun mielestä me eheydytään ihmisinä vasta siinä vaiheessa, kun me osataan katsoa myös oman itsemme ulkopuolelle. Joten en näe tätä lainkaan pahana. Ainakin sosiaalidemokraattinen opetusministeri on nähnyt sen pahana, kun on ajanut hänen ministeriöstään, tuli tämä opintoaikojen rajaus, että ei ole varaa opiskella pidempään, ei ole varaa käydä töissä, vaikka kuinka olisi kiva käydä töissä, koska aika tuoreiden tutkimusten mukaan suurella osalla opiskelijoista ei ole varaa syödä jokaisena viikonpäivänä nämä nykyisellä opintotuolla. Mulla oli aika moni järkytys tässä vähän aikaa sitten, kun mä kävin noissa opiskelijakuppilaissa ja tajusin, että siellä myydään leipäannoksia. Ja mulle selitettiin, että opiskelijoilla ei ole enää varaa ostaa lämmintä ruokaa, ne ostaa muutaman leivän ja voinapia ja ottaa lasin vettä. Siinä on heidän lounaansa. Saanko Jyrki kysyä tähän väliin semmoisen, että silloin sun opiskeluaikana, niin myytiinkö tuossa Otaniemen nakkikioskilla semmoista kuin köyhis? Mä syön aina makkarasperunoita. Niin köyhis oli hodari ilman nakkia. Mutta tuosta omasta kokemuksesta mulla kyllä opintoja viivytti eniten itseni etsiminen. Et siihen meni mulla ihan reilusti 2-3 vuotta hukkaan opintoajasta. Ja mun mielestä kyllä sillekin pitäisi antaa se tilaisuus, kun nykyisellä opintoaikojen rajauksella se ei olisi ollut enää mahdollista. Mutta vielä mun mielestä opintojen venymistä isompi ongelma on kyllä se, että meillä menee keskimäärin 3 vuotta siitä, kun opiskelija kirjoittaa ylioppilaaksi, kun hän aloittaa opinnot. Eli tämä 3 vuoden käppi, jos me saadaan siitä vuosi pois, niin mä uskon, että se on paljon helpompaa saada siitä vuosi pois, kun lyhentää opiskeluaikoja vuodella. Sitäkin käppiä auttaisi nykyistä selvästi vahvempi ja parempi opinto-ohjaus. No okei, ja sitten vielä tiukka kyssäri. Mitäs puolueita se meinaat äänestä? En halua vastata. Vihreitä. En ole vielä päättänyt. Kokoomusta. En ole ihan varma, mutta luultavasti vihreitä. En tiedä vielä. Luultavasti vihreitä. Mä en ole ihan varma vielä. Mulla on pari puoluetta, joiden väliltä päätän. En tiedä vielä. Saa nähdä. Sosiaalidemokraatteja. Seuraava kysymys. Mikä on suurin epäkohta suomalaisessa yhteiskunnassa? Maria Guzzenina. Ja yksikö vaan pitää nimetä? Jos sen sitten sanon sillä tavalla suuremmin jollain tavalla. Mutta se suurin epäkohta on se, että me ei kyetä tänä päivänä pitämään huolta meidän heikommista. Antti Kaikkonen. Kyllä se varmasti köyhyys on se suurin epäkohta. Ja jos sieltä yhden vielä poimista tähän liittyvän, niin asunnottomuus on mielestäni melkoinen häpeä tahra. Meillä on 7500 asunnotonta edelleen, joista puolet asuu täällä pääkaupunkiseudulla. Tai siis ei asu, vaan hengailee täällä. Jag ska säga att det är också kanske den här fattigdomen, men inte tror jag att det är för att vi inte har råd att åtgärda den, utan jag tror att det är för att vi har helt enkelt misslyckats politiskt och misslyckats socialpolitiskt överlag, och med bidragssystem så har vi fullständigt misslyckats att det ännu finns fattigdom i Finland. No ehkä ensimmäisenä tulee mieleen 2 semmoista mustaa pistettä. Toinen on ne koulupudokkaat ja nuoret, jotka syrjäytyy työelämästä ennen kuin ne on sinne edes päässyt. Ja toinen tietenkin voisi olla yksinäiset vanhukset. Sen lisäksi niin mun mielestä meidän Suomessa olisi opittava lisää suvaitsevaisuutta. Että kyllä meidän on opittava suvaitsemaan lahjakkuuksiakin. Suomessa on 600 000 köyhää ja 100 000 lasta, jotka elää köyhissä oloissa. Ja sitä köyhyyttä vastaan ei taistella veronalennuksin. Kiitos. Seuraava kysymys. Katsellaan vähän taaksepäin ajassa. Eli mitä hyötyä Euroopan unionin jäsenyydestä on ollut Suomelle, suomalaisille? Ja aloitetaan nyt Martina Malmbergista. Jag tycker faktiskt, jag är själv en stor anhängare av det att vi är med i Europeiska unionen, och jag är en stor anhängare av det att vi ska arbeta vidare för en starkare europeisk gemenskap. Och förstås det finns nog, tycker jag, många olika saker som vi har haft nytta av det. Jag tror att var och en kan tänka sig hur det skulle vara ifall Finland inte skulle vara medlem av Europeiska unionen. Jag tycker att vi skulle vara ett ganska isolerat land långt borta i Norden. En bredare arbetsmarknad och det där överlagen, en sån internationalisering och det där. Ja, jag ser bara positiva saker med att vi är med i EU. Olen pitkälti samaa mieltä, että Suomen tulee jatkossakin olla erinomaisen aktiivinen EU:ssa, ja
ja muutenkin aktiivinen tässä kansainvälistymiskehityksessä osana Skandinaaviaa. Mun mielestä me ei ole edistytty siinä niin hyvin kuin historia näytti, että aikoinaan Viipuri oli maailman kansainvälisimpiä kaupunkeja, että siellä puhuttiin 4-5 eri kieltä ja meidän hädin tuskin päästään nyt sille tasolle, että mun mielestä meidän pitäisi ponnistella ja avautua. Pidän sellaisia ajatelmia, että Suomi ikään kuin käpertyisi itseensä, niin todella ihmeellisen. Nähdäkseni Euroopan unioni on sen tärkein anti ehkä on se, että se on avannut perspektiiviä täällä Pohjolaan ja niin kun, kyllä se on yhdistänyt Eurooppaa siinä mielessä, että liikkuminen maasta toiseen on helpompaa ja niin edelleen ja niin edelleen, mutta ehkä se niin kun, tärkein siitä saatava asia on vielä saamatta ja se on sosiaalisemman ja oikeudenmukaisemman Euroopan rakentaminen ja ilman Euroopan unionia mä en näe, miten se tapahtuisi. Siitä ei ole kovin kauaa, kun Eurooppa eli hyvin sotaista aikaa ja Euroopan unionihan on lähtenyt siitä liikkeelle. Se ajatus siitä, että me yhdistymme ja pidämme yhtä. Ja tämä on nimenomaan Euroopan unioni tarkoitettu rauhan alueeksi. Sen jälkeen siihen on sitten liitetty myöskin tämä talouspuoli, eli on katsottu, että Eurooppa pystyy yhtenäisenä kilpailemaan myöskin taloudellisesti paremmin. Ja ihan selkeä hyötyhän meille suomalaisille esimerkiksi on tullut siitä, että me ollaan oltu EU:ssa mukana. Mutta mun mielestä ei pidä unohtaa sitä, että EU on ennen kaikkea rauhanprojekti ja sen pitää olla ihmisiä yhdistävä tekijä. Joo, en varmaan mikään eurointoilija, mutta kiistatta joitakin hyviä, tai useitakin hyviä puolia on tullut tästä EU-jäsenyydestä. EU on tuottanut maanosaan tiettyä rauhaa ja vakautta, myöskin talouteen vakautta ja ennustettavuutta myöskin. Talouskasvulla sillä on, väittäisin, että sillä on positiivinen merkitys. Ja ei sitäkään voi vähätellä, että esimerkiksi opiskelijat pystyy paremmin vaihto-ohjelmiin pääsemään EU-vaihto-ohjelmien kautta kuin EU-ulkopuolelta. Tässä vaiheessa kiitän ehdokkaita, tuuraajia ja yleisöä mielenkiinnosta ja antoisa keskustelu käytiin ja ei muuta kuin kaikki äänestämään sitten vaalipäivänä. Kiitos.